Tämä opera vie meidät 1950-luvun mielisairaalan huoneeseen. Surrealistinen opera ojentaa peilattavissa olevia kuvia ihmisyyden herkkyydestä. Sävelkielen ja tekstin yhdistäminen on synnyttänyt mielestäni kiehtovan ja elinvoimaisen alustan tälle persoonalliselle kudelmalle, joka antaa aivoille töitä ja tulkinnallekin tilaa. Tämä on monologiooppera, jossa musiikin luoman tarinan intiimi tunnelma voi parhaimmillaan tiivistyä suorastaan käsin kosketeltavaksi Sibelius-museon konserttisalissa. Hyljätyn ja epätoivoisen naisen vaihtuvat mielialat, tunteet ja elämänhallinnan katoaminen saavat soivan muodon, ja oopperan traaginen nainen saa hahmon, joka materialisoituu lavalle.